Tehdään simaa kahdella eri tapaa. Tänä vappuna meiltä löytyy täältä Tropical Punch ja Yriksen sima. Ja sitten on maistiaisten aika. Tässä on tosiaan noin 6 pinnaa alkoholia, eli pikkusen pidempi käymisaika. Kippis. Hyvä kupla. Kultainen väri. Ja maistuu. Maistuu erittäin hyvältä. Törkeä hyvä. Ennen kuin aletaan valmistaa simaa, niin totta kai aloitetaan tärkeimmästä eli etiketeistä. Meillä on tässä näin nyt työpöydällä kanvassa vanhan liiton vappusima. Tulee tämmönen oikein vanhan tyylinen mantanpatsa näköala tuonne taustalle ja sitten siihen tekstit kylkeen. Ja tästä tulee tommonen vähän niin kuin hedelmäisempi versio. Tosiaan sen takia nimenä Tropical Punch. Ja toinen mikä meillä tulee on Yrissima, eli Yrjönkadun uimahalli on tää mikä tässä näkyy taustalla. Ja sitten totta kai loppusilaus tarvitaan vielä. Ja sitä varten meillä on täällä kans takaetiketit tekeillä. Ja nämä tulee noihin isoihin pulloihin ainakin laitettu. Saadaan vähän storylinea sinne lisää. Sitten voidaan alkaa tekemään meidän simaa. Tässä on tosiaan ihan perinteiset raaka-aineet, eli tarvitaan sokeria, fariinisokeria ja sitten vähän eri hedelmiä. Ei siinä mitään sen ihmeempää. Koska meillä tulee vähän isompi setti, niin meiltä löytyy tämmöisiä käymisastioita, mitä tullaan käyttämään. Ja sitten kans muutamia tärkeitä välineitä siihen liittyen. Eli meillä on ominaispainomittari, millä saadaan mitattua, että paljon tähän tulee alkoholia sitten loppujen lopuksi. Sitten löytyy myös vähän desinfiointiainetta, super tärkeää, koska tehdään niin pitkä käymisprosessi. Ja sitten meiltä löytyy sekä hiivaa, ravinneseosta että pektolaasia. Ja näiden kaikkien 3 yhdistelmää tullaan käyttää tuossa noin, jotta saadaan tuo hiiva käymään kunnolla. Me tavoitellaan about semmoista 5% alkoholilukemaa tälle, eli käymisaika varmaan joku 7-9 päivää. Mutta hiivana meille ei ole ihan perushiiva, meillä löytyy tällä kertaa tämmöistä champagne-hiivaa, minkä pitäisi kestää paljon paremmin alkoholia kuin perinteinen leivinhiiva tai muut hiivat. Ensimmäinen työvaihe on hyvin helppo, mutta erittäin tärkeä, eli kaikki pitää desinfioida, jotka joutuu kosketuksiin ton siman kanssa. Ja homma toimii käytännössä meillä silleen, että meillä on tämmönen iso saavi. Tänne heitetään desinfiointiainetta luokkaa 25 litraa ja sitten kaikki vaan upotetaan sinne, mikä osuu simaan. Ja sen pitää antaa vaikuttaa joku 5 minuuttia ja sen jälkeen voi huuhdella sen vaan pois. Sitten ruvetaan preppailemaan meidän näitä hedelmiä. Ja meillä tulee tosiaan nyt 2 eri simaa. Toiseen tulee vaan sitruunaa, toiseen tulee sitruunaa, appelsiini, inkivääriä sekä limeä. Mä voin preppaa nämä kaikki. Halutaanko me ottaa inkivääristä kuoret pois? Joo. Eikö me tehty viimeksi niin? Toimii. Mun mielestä ei tarvii ottaa. Jos multaa tuu, niin... Mä oon siis pessyn nää. Joo. Niin, piti puhua siman historiasta, mikä mun ymmärtääkseni on vaan näin, että mead, eli hunajaviini, on ollut juttu aina Euroopassa. Viikingin jälkessä on ollut tiedos. Ja hunajasta on vaan niin osattu tehdä käymisteitse viiniä. Ja siitä on sitten niin jossain vaiheessa simameiningit jalostunut kans Suomeen. En ole sata varma muista Pohjoismaista, että kuinka suosittua sima siellä on. Meillä on nyt sima. Mä oon tehnyt vähän inkivärivissejä itse. Mikäs meillä on seuraava sitten? Viini kiinnostaa ja olut kiinnostaa, niin siinä on 2. Ennen kuin alkaa olemaan marjaa, mistä tehdä viiniä, niin pitäisikö tehdä bissejä? Pitäis. Jos me meinataan tehdä itse bissejä himassa, niin jos jollain on jotain hyviä bissereseptejä tai ideoita, niin laittakaa meille. Olisi erittäin mielenkiintoista kuulla ja etenkin kiinnostaa kuulla bisseistä, mitä voi tämmöisissä ihan peruskäymisastioissa tehdä, ettei muutakin ääriä tarvii, jos ne on oikeasti hyviä. Me ollaan varmaan valmiit siirtyä seuraavaan vaiheeseen. Ollaan joo, täällä on sitrusplätterit valmiit. Tää menee niin kuin Yriksen simaa ja tossa on meidän Tropical Punch. Toi on se inkiväärilime ja appelsiini, sitruuna, täällä on kombinaatio. Hedelmät sinne. Ai, sä keksit muuten meille tänne simalle just nime. Joo. Tropical Punch sima. Se voisi vielä vaihtaa etiketteihin. Niin vitsi. Totta, perkele. Voisi kyllä vaihtaa. Yllätetään kansa, koska tähän on alun perin lanseerattu jo vanhan liiton vappusimana. Vielä ei ole painettu yhtään etikettiä. Vielä kerkeä. Me blendattiin äsken noin appelsiinit, sitruunat ja limet
blenderissa ja nyt me vedetään tämmöisen harsokankaan läpi niin ja kaikki tää hedelmäliha, mitä me ei välttämättä haluta ihan niin paljon sinne simaan, sitten tulee simasta kirkkaampi, niin vedetään tätä harslingan läpi ja sitten heitetään tuonne kiehumaan. Meillä on tässä näin yhden Simat-tönikän sokerit nyt, eli täällä on farinisokeria sekä ihan normaalia kidesokeria. Sitten tässä on nyt aika monta litraa vettä kiehumassa. Tätä tullaan käyttää, että saadaan tää sokeri sulamaan ja sitten kans nämä kuoret kautta mehut saadaan keitettyä. Ja sitten totta kai noin inkivärit sun muut. Eikö sä muuten hämmennät sitä? Yhtäläiset määrät normaalia sokeria ja fariinia kaikkiin noihin. Onko siinä mitään väliä? Ei oikeastaan. Kaikki se sulaa ja se kastuu kuitenkin myöhemmin. Niin, sitä mä just ajattelin, että Joo. Ei ajattelin vaan, että jos sulla oli tässä joku magic. Oma pikku OCD tässä potkaisee noin. Pitäisikö laittaa tällä? No se voi olla helpompi, joo. Mä voin laittaa tosta noin. Niin. Ihan näin paljon. Ihan noin mahtuu. Niin, ihan näin paljon vettä ei tarvitsisi laittaa näihin, koska kestää pidempään jäähtyä ja toi menee kyllä ihan näppärästi. Se on loppuinen kiehumalta pois. Laitetaan, koska ne on kuitenkin jo kiehahtanut nää riittävän kuumiksi. Jos miettii jotain aspektia, että tappaisi bakteereja tai vastaavaa. Niin itse filtteröimä mehu, sitruuna, appelsiini, limemehu, eiks niin? Joo. Sitä meni sinne nyt varmaan noin litra niin kuin mehuna, eiks niin? Suurin piirtein. Sitten otetaan ainakin muodon vuoksi ihan pikku maldoni molempiin. Ja seuraavaksi Villen knoppikorneri. Sami on tuossa kysellyt, että mikä on champagnehiiva ja kuivahiivan ero, tai normaalin hiiva. Ja mä en tiedä siis mitään muuta eroa kuin, että tää sienilajike, tää kestää paremmin alkoholia. Käytännössä semmoista hiivaa, jonka pitäisi kestää jopa 18 pinnasta niin kuin alkoholia, eikä kuolla pois. Kun sitten taas perinteinen hiiva, vaikka millä tehdään sahtia, niin kuin leivin hiivalla tehdään, niin se ei mene kyllä millään niin kuin yli 8 pinnassa. Tää on niin kuin mun ymmärrys näistä hiivoista, mitä internettiä tutkinut. Nyt me ollaan valmiit kaataa nesteet tonne käymisastiaan. Ja noin. Hyvä. Ja Tää meni nyt kuorineen tonne, toisin kuin meidän testieräiksi, joka oli Yriksen sima. Jep, ja itse asiassa nytkin meillä on varmaan tästä tämmönen pikku battle tulos. Et niin haittaako noi kuoret sitä käymisprosessia vai ei. Et Ainakin toinen erä tulee onnistumaan. Niin, että oma niin kun ajatus tässä oli, että miksi nämä laitettaisiin nämä kuoret tänne, olisi, että niistä saataisiin enemmän makua vielä siihen lopulliseen simaan. Erityisesti tuo inkivääri. Mä en usko, että tuossa äskeisessä muutaman minuutin keitossa niin sitä inkiväärin makua on tullut siihen ihan hirveästi. Nyt ollaan kaadettu tänne vedet. Tuossa ei ihan vielä kaikkea vesi oo. Vähän vielä menee lisää, mutta se mikä me tiedetään nyt, niin tuo on liian lämmintä. Tuo on jotain 35 asteessa tällä hetkellä. Pitäisi saada 10 astetta viileämmäksi. Se on edelleen hyvin lähellä sitä 3,5, mutta me ei sitä liikaa venailla. Joten me otetaan nyt ominaispaino. Ja käytännössä tässä on tää meidän jo kerran desinfioitu astia. Avataan sillä. Joutuu melkein ottaa jopa litran nestettä. Meidän jo kerran hyväksi todettua ominaispainopulloa. Eli juomapulloa. Mitään muuta ei tarvitse, kun että se on vaan tarpeeksi iso tai tarpeeksi pitkä pullo. Mut joo, sitten ominaispainomittari. Me katsotaan tätä skaalaa. Käytännössä, no voi sanoa 1000, jotkut sanoo 1.000 on se, mistä vähän niinku kalibroidaan. Ja meillä on about tavoitteena päästä jonnekin 1048/1045 välimaastoon. Niin tässä vaiheessa tää on vasta niinku sokerilientä niin tämän ominaispainon kanssa. Ja se on ehkä se 1046, vähän näkyy sinistä. Ei toi sininen. Se on se tuossa puolesta, mä katson joka väärin. Kyllä se on. 1046, laitetaan talteen. Ja sitten toi lämpötila, josta se ominaispaino on luettu, niin se on myös tärkeä, koska sillä vähän kalibroidaan sitä ominaispainoskaalaa. Viimeinen vaihe. Remu, tänne näin. Tule.
Remu, tänne näin. Tule. Yes. Meidän viimeinen vaihe, nyt ollaan saatu tuo ominaispaino, niin voidaan lisätä tosiaan meidän hiiva. Se on tänne jo sekoitettu joukkoon. Ja sitten vaan sekoitellaan se. Ja niiden perään tulee vielä noita niinku ravinteita kanssa, eli sitä pektolaasia ja sitten sitä ravinneliuosta. Tuttuni Mikko, joka tekee paljon simaa, sanoi, että laita tätä ja ravinnesisältöä, niin ravinneseosta, niin hyvä tulee. Auttaa käymisessä. Ja nämä laitetaan tosiaan tässä alkuvaiheessa. Ei muuta kuin kansi päälle. Ja loppusilaus. Laitetaan vielä tosiaan tämmönen vesilukko tuohon päälle. Ja tämän toimintalogiikka on se, että täällä on vettä. Tuolta tulee tosiaan paineella sitten ilmaa, mikä menee tästä läpi. Tulee tavallaan kuplina ulos se, mutta tänne ei pääse sisään mitään bakteereja. Et siitä hyvä laite. Noin, ja sitten vielä siihen korkki päälle. Ja sitten nostetaan tää meidän saavi vielä lopuksi tommosen jakkaran päälle. Ja siinä ajatuksena on tosiaan se, että tää käy tässä. Sitten jossain vaiheessa halutaan rupea pullottaa tätä. Niin kun tää pitää lappoa täältä semmosen letkulla, niin se on huomattavasti helpompaa, kun se on jo valmiiksi korkeammalla tasolla, kun sitten taas se, että mihin lapotaan. Niin kaikki neste tulee sieltä helpommin ulos sitten. Noin ei tarvitse liikutella. Ja me ei haluta nimenomaan liikutella sen, jos tänne tulee pohjalle sakkaa. Siis kun lähdet liikuttelee, sakka lähtee liikkeelle ja tulee ikävän makuisa simaa sen jälkeen. Nyt tosiaan odotetaan 7 päivää. Näiden pitäisi vähintään käydä. Ja sen jälkeen tsekkaillaan vähän sitä ominaispainoa. Tehdään toinen ominaispainomittaus ehkä päivän myöhemmin. Katsotaan paljon se vielä käy. Ja sitten ruvetaan pullottaa, mistä tapahtuu sitten sen jälkeen vielä se jälkikäyminen. 120 tuntia on nyt takana käymistä. Ja molemmat vielä pulputtaa, mutta seuraavaksi olisi tarkoituksena ottaa ominaispainot näistä molemmista talteen. Sitten saadaan tietoa, että paljon nämä on oikein käynyt. Napataan tuolta hyvä määrä nestettä ominaispainomittaamista varten. Tavoitteena on saada tämmönen mahdollisimman korkea ja kapea astia. Todella hyvin näkyy olevan hiilidioksidia tullut tuohon näitä kunnon kuplat tällä hetkellä. Lämpötila. Niin tiedetään, että ollaanko me vähän eri lämpötilassa kuin silloin lähtövaiheessa. Sitten voidaan tarpeen tulla kalibroida meidän ominaispaino lukemaan 21 tasan. Laitetaan se ylös. Sitten voidaan tiputtaa tämä meidän ominaispainomittari tänne. Ja näin nähdään missä mennään ihan pohjaan. Siis tää on niinku... Tää on hyvin lähellä, tiedätkö, 5 piste jotain jo nyt. Noin. Tästä nähdään, että meillä on tosiaan nyt ominaispaino aika lailla tossa 1000 rajalla tai 1.000 rajalla. Tää tarkoittaa sitä, että meidän neste on tällä hetkellä noin 6 pinnasta, eli 6% on meidän alkoholipitoisuus tossa. Tässä näkyy tosiaan tämä meidän toinen Tropical Punch-niminen sima. Ja kaikki kuoret on tosiaan tullut pintaa, mutta tuoksu on ihan äärettömän hyvä. Tämä tuoksuu ihan järkyttävän hedelmäiseltä ja mä toivon, että toi on myöskin siirtynyt tuohon makuun hyvin. Näkyy kans, että tulee hyvin kuplaa pohjalta, että hiilihapot pitäisi kyllä olla kohdillaan. Kyllä, kato mikä kömpii. Krokotiili. Krokotiili, eli magnumi. Siis toi tulee näyttää niin hyvältä, jos toi onnistuu. Ideana, että me ollaan tosiaan ostu semmosia muovisia champagnepullokorkkeja. Taas tarjous tosiaan saada pullotettua ihan täyteen simaa ja niinku periaatteessa toimii niin kuin champagnepullo yleensäkin toimii. Et löytyy myös semmosia sukkia, millä sitten toi tullaan koristelemaan lopuksi näin poispäin. Siitä tulee kyllä hieno. Toivotaan, että tää onnistuu. Kato. Osas vanha kika. Vanha juoppa. No on hienoja nää pikkuputelit. Niissä on tunnelmaa. Mä toivon, että noi ei räjähdä, koska jostain luin, että niinku liian ohuet lasipullot saattaa räjähtää tässä käytössä. Nää on semmoset kunnon koffi, tiiätsä? Viimeinen vaihe ennen kuin siirrytään pullotuksiin. Tosiaan tämmöisellä Sunny Clean aineella käsitellään noin. Tää
on semmoista desinfiointiainetta, jonka voi tonne jättää. Eli pistää vaan tonne, sitten laitetaan kuivumaan ja sen jälkeen aletaan pullottaa niihin simaan. Toinen työmaa on tässä ja toinen on tuolla tommosessa käymisastiassa. Putsataan näitä myös tuon vessan puolella. Hyvä tarkennus. Eiks niin? Siellä se puuhaa. Tuo sun mikki muuten kuuluu tänne. Niin, vessajoukot kuittaa. No niin, Team Vessa, mä tuun käymään siellä. Sä voit tulla käymään, jos sä haluat. Joo. Vähän erilainen kuivauspuu. Sä saat ostettua kaupassa semmosia makeita puita, mutta tässä on nyt vaan kaljakori, mikä on käännetty, tai ei ole käännetty, se on ihan oikein päin, mutta käytetään näitä piikkejä, mitä täällä on. Niitä on desinfioitu eka ja sitten ne heitetään tähän näin vaan pystyyn. Jos tarvii muutkin häkkejä tämmöiseen kuivaustelineeseen, niin tää vaikuttaa ainakin so far toimimaan tosi hyvin. Ollaan valmiit rupeaa lappoamaan ja täällä meidän pullossa on tosiaan valmiiksi jo jäljikäymissokeri. Siitä tulee 5 milliä eli teelusikallinen litraa kohden. Ja sit prosessi toimii hyvin simppelisti niin, että tästä imetään, sieltä alkaa neste tulee, tässä on lukko, saadaan kiinni sit kun vaihtuu pullo ja sitten vaan vaihdellaan pulloa ja mennään eteenpäin. Mutta paljon on kuplaa kans mukana, niin paljon enemmän kuin sillä viimeksi sillä testierällä. Jep. Pitäis ottaa. Tässä on tosiaan meidän toinen 2 Magnum Sima-pulloista. Tänne on nyt saatu tavara sisään ja nyt tää laitetaan jälkikäymään vielä pariksi päivää lämpimään ja sen jälkeen menee kylmään. Viimeistellään meidän Sima champagnepullo foliolla ja tässä on tosiaan ideana se, että tästä tulee vähän kauniimpi, jokaisella varmasti tuttu miltä tämä funktio on. Tää pitää tästä kohtaa laittaa tonne sokan viereen ja sitten kun se on saatu tonne, niin tää puristellaan tästä päältä tiiviiksi. Ja sitten tähän on tarkoitus luoda sellaiset siivekkeet näin ja sitten ne siivekkeet taitetaan sisäänpäin. Tää taitetaan tästä näin päin ja sitten tää viereinen toiseen suuntaan. Ja näin. Ja sitten sama toistetaan tuolla toisella puolella. Vielä viimeinen silaus tapahtuu tosiaan tämmöisellä rätillä, että tällä hangataan tästä näin nämä rypyt vielä pois. Ja siinä meillä on valmis pullo ja niin kuin näkyy, tästä tulee aika paljon näyttävämpi tämän champagnefolion kanssa. Ja simat pitää tietenkin tuoda kylmää ja me tuodaan nyt tänne vintille, koska täällä on sopivasti tilaa ja täällä on noin 5-8 astetta, niin niiden simojen on oikein hyvä olla täällä. Kippis. On tosi jees. On kyllä hyvä. Hyvä kupla, hyvä maku. Nyt on enää pari päivää vappua ja me käytiin jakamassa näitä pulloja meidän frendeille. Näistä simoista tuli oikeasti ihan sairaan hyviä. Molemmat onnistu paremmin kuin mitä toivottiin, joten kansi ehdottomasti testaa kotona, jos kiinnostaa tämmöisen vahvemman siman tekeminen. Ehdottomasti ja myös niistä pulloista tuli tosi makeita. Joo, se oli positiivinen yllätys, miten ne onnistu. Kyllä. Ei ole ennen pullotettu tälleen, mutta ehkä tässä on vähän moukan tuuri, jos näin voi sanoa. Jep.